Moskvassa on hieno vuori, Mountain Dew. Ja katsokaa, kun hullu koittaa hypätä sieltä. Siis Mountain Dew, hullu. Hyppää, Urpo! Katsokaa nyt sitä hullua! Se kuoli! Se kuoli! Paitsi ei kyllä siltä yhtään valu verta. Tää näyttää ihan minun kaveriltani. Mutta eihän se ole. Mut nyt. Ja tässä on tuo äskeinen puhe, niin se oli vaan vähän huumoria. Koska minun enpäs kerro. Ei. Wow, se teleporttaisi tosi. Joo, mutta tässä oli tämän päivän. Ei ollut. Ja nyt hän heräsi. Kyllä. Niin, hän heräsi. Ja nyt hän aikoo hyvätä uudestaan, koska minä herätin hänet. Siis elvyytin hänet. Ja nyt hän kiipeää uudestaan. Onpas täällä hohtavaa. Ja nyt hän hyppää. Katsokaa tuonne alas. Eikö näytäkin vaaralliselta? Ja hän hyppää! Ja näin hän taas kuoli. Ja nyt näette, miten minä tajun hänet. Simsalapime. Hei. Simsalapime. Kuti. Katsokaa, se toimi. Hän heräsi. Nyt sinähän olet minun kädelläni. Tule ylös. Okei, minäpä pistän sen teleporttaamaan. Katsokaa, hän teleporttasi. Ja tässä oli tämänpäiväinen jakso. Ei hyppää vielä, joko? Joo, eli. Ja tässä oli siis tämänpäiväinen kuolleiden kauhujen jakso. Joo. Voinkin sanoa jo, että hei hei.